Kosken lämpimään syleilyyn. Mainitut konetekniikan opiskelijat ovat taas rakentaneet aivan jatkotakkaisen Harvelin panssarivaunun. Tavoitteena tuoda Libyan rauha. Ja mainittakoon myös sisäläisten rakentama suomalainen versio He-Manista taistelujatko nähtävissä alkuajan vaiheilla. Taempana Manager-nimisellä ainejärjestöllä tehtynä kirkko, joka myös ulkoseinän väreistä päätellen suvaitsee kaikenlaista. Fukushima. Fukushima. Tarjosi.
kostonhaluinen ilme siinä naamalla. Ja sieltä ensimmäiset hallituksen jäsenet reippaasti vaan koriin, ei tarvitse jännittää yhtään. Matias, Antti, Iida, Niina. Nyt testerit koriin äkkiä. Vesi on tuollaista mukavan virkistävää. No niin, Kaisa, Aara, Maija, Lotta sieltä koriin niin kuin olisi jo. Ja vesi ei sitten odottamalla lämpiä. Näsijärvessä oli vielä jäät aamulla. Noniin. Kokeilin ainakin tätä kovat sukat tosta tässä pohjassa, että ei tää hirveän lämmintä oo. Ja sitten lähtee ensimmäinen kori. KF-ponnistus, ylioppilaskunnan hallitus ja pääsihteeri. Siitä lähtee, mä veikkaan, että on aika kylmää. Vähän ilmeitä katsomaan täältä, miltä näyttää. Ensimmäinen tuspapullo ja sinne meni. Varpaa kastui ja nyt kastui hippelit ja hippit siellä myös. Aavistuksen verran saattaa olla kylmää, luita väiski hetki niitä siihen. Otetaan sisään meidän 3 arjen sankaria, superfuksit, Juho Toivonen, Emmi Hallikainen ja Helge Jalonen, hyvät ihmiset. Antakaa iso kättä näille 3 supersankarille. Superfuksit täällä jo riisuutuu, siellä on nähtävästi miehet sukkahousuissa. Varsin kaunis näky. On kaunista katseltavaa tälle 10 000-päiselle yleisölle täällä. Onneksi tää kuva ei näy koko Tampereelle. Kyllä. Ja toi alkuun tilattu räntäsade, niin toivottavasti se ei enää kauheasti jatku. Alaston Antero Vuorinen tekee paluu ja tulee tasapainottaa koria teidän kanssa. Muista Antero seisoo keskellä. Eli nostokonepalvelun jätket on taas tullut tänne viettää vappupäiväänsä meidän kanssa ja mahdollistaa tämän kasteen turvallisin käsin herrat tonne nippailee. Nyt vois vähän taputtaa Superfuksit 2011 koskessaan. Isolta kuuluu, isolta. Antero pääsi tuonne Sakkarien pesuun tonne ja tapahtumissa pääsee ensimmäisenä jäädyttää kuohuviin ja pulloon tonne jokeen. Ja taitaa jäätyä vähän muutakin. sitten lähtee toinenkin kori täältä, ensimmäiset kiltalaiset pysymään siitä jokeen. Katsotaan, onko Mikko yhtä arvotoja. Ja kaverit antaa varmistavaa huutoa taustalla. Huutakaa vielä vähän kovempaa. Yes! Taas voi olla kaikki pommat ja pommat ylipäänsä. Ei kaikkia tarinoita kerrotaan, mutta tässä nyt taas jonkun ähtien siihen hengentuotteita pistetään noin jokeen korikaupalla tää päivä. Ja Ei yhtään kylmä. On aika lämminverisiä bukseja. ei voi olla kylmä, kun aurinkokin paistaa. Todellakaan. Nostokonepalvelu hellii käsiin, laitetaan tikoon tonne jokeen ja meillä on täällä turvallisuudesta huolehdittu pelastuslaitoksen valvovat silmät. Hieno ääninäyte kahdelta komealta karjulta. Ja täällä ykiläisiä lappaa kodista pihalle. Mikä kerkee ja aina oli myös kiltalaisia. Mutta nää kerrotaan haukkumassa teidän päättää. Kyllä nyt taas kiltalaiset johtuisi tästä. Ruvetaan pistää näitä ympäristöaktiiviteekkareita tonne koskeen. Ilmeistä pääsee vesi on ollut märkää. Mä luulen, että sun pitää käydä kantamassa se milloin sieltä koskee, sitä jännittää sen verran, niin jos sä vittu käydä sen noutamassa sieltä. On tuonne vihreälakkinen nuori neitokainen tuolla. Annetaan vähän tuntomerkkiä. On pitänyt tehdä aitoja teekkaritekoja. Viime vuonnakin
Salin Vappuradiolle ansiokkaasta kuulutiivisestä teekkaritoiminnasta, jota tänä vuonnakin olemme saaneet nauttia. Onko oikeellista täällä? On. Minulla on loppu. Niko sieltä heiluttelee ja näyttelee käsimerkkejä. Otapa Antero iso hali siitä millaista nyt niin uskaltaa turvallisesti siellä kodissa olla. Onks vapun kaarassa jatko? Jatkuu. Oikein mukavat sääolosuhteet tänne. Siinä hetken vielä otetaan lämpöä tuossa kylmässä kevättuulessa ja nyt kastuu varpaa. Missä se Raksa on? Missä on Raksa? Onko ne viimeisiä? Mikä maksaa Raksa? Kunta tässä vaiheessa. Se ei kastele ihan niin pahasti kuin vesi. Jos ei muuten muista olleet Suomessa, niin tää lumisateessa uimassa tuolla koskessa, niin melkein hyvää lappua, tee mamma. Ja äiti nyt on ylpeä pojasta. Äiti pojasta, oppia toivon, hoitavan lauloi, lauloi. Ja siellä myös tietojohtaja Kilta Manager askel askeleelta lähestyy kastikone ja Superkuksi Helkekin siellä on ja kanssa ottaa vähän lämpöä ja Me otetaan Janne sut meidän kanssa sinne koskeen. Kaatakaa tää nokialainen. vähän mennessä vasta noin 100 viestiä tullut. Lisää kaivataan ja muistakaa niitä vappuheilahatuilmoituksia. Vielä ei oo myöhäistä. Intolaisia pistetään sinne hiukkasen viimeiset pelit pitäis sitten liittää oikein kunnolla täällä kansavaateen. Sitten joku huolestunut oikein. Tuo on niin luokaton vitsi, että moni ei. Taistumaan kaunista sieltä, huono oli kuitenkin. Kuumoinen tulee. Täällä on koneen rakentajilla on jonkinlainen laulu täällä. Annetaan tästä pieni ääni näytettä ihan eetteriin asti. Olkaapa hyvä koneen rakentaja. Ja kun tätä kastekoria tässä katsoo, niin tämähän on mukava tämmönen pehmustettu ja kaikki rautapinnat on merhoitu kankaalla, niin siinä on miellyttävästi tulla tuolla koskesta pois. Tosiaan korkkilaisia.